Mikä sen voitti karhu? Yeah.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun henkesi kanssa. Hyvät kristit, tänään alkaa hiljaisen viikon matka. Kärsimysviikko. Hiljainen viikko. Luen tämän päivän psalmista. Psalmista 102. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Kuule rukoukseni, Herra, nouskoon huutoni sinun luoksesi. Älä kätke minulta kasvojasi, kun olen ahdingossa. Kallista korvasi minun puoleeni. Kun huudan sinua avuksi, älä viivytä vastausta. Päiväni haihtuvat kuin savu. Tuska polttaa luitani kuin tuli. Sisimpäni on kuin kulottunut ruoho. Enää en muista syödäkään. Huokailen vain. Olen pelkkää luuta ja nahkaa. Minä olen kuin huukka ja autioma. Kuin pöllö, joka asustaa raunioissa. Minä valvon yöni, olen yksin kuin katolla kyyhöttävä lintu. Viholliseni pilkkaavat minua päivät pitkät. Kirotessaan vihamiehiään, he käyttävät minun nimeäni. Minä syön leipänäni tukkaa, kyyneleet maustavat juomaa. Hän alensi itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, ristin kuolemaan asti. Mieskuoro laulaa. Tämän hiljaisen viikon maanantain evankeliumi on Matteuksen evankeliumista, ja tämä on aika pitkä, niin voitte kuunnella tätä istuen.
Matteuksen evankeliumin luvusta 26. Laulettuaan kiitosvirren he lähtivät Öljymäelle. Silloin Jeesus sanoi heille, tänä yönä te kaikki luovutte minusta, sillä on kirjoitettu. Minä lyön paimenen maahan ja annan lauman lampaat, ja lauman lampaat joutuvat hajalle. Mutta kuolleista noustuani menen teidän edellänne Galileaan. Pietari keskeytti hänet ja sanoi, vaikka kaikki muut luopuisivat sinusta, minä en koskaan luovu. Jeesus vastasi, totisesti tänä yönä, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti kiellät minut. Pietari sanoi, vaikka minun pitäisi kuolla kanssasi, minä en ikinä sinua kiellä. Samaa vakuuttivat muutkin opetuslapset. Sitten Jeesus tuli opetuslasten kanssa Getsemane-nimiseen paikkaan ja sanoi heille, jääkää te tähän siksi aikaa, kun minä käyn tuolla rukoilemassa. Pietarin ja molemmat Zebedeuksen pojat hän otti mukaansa. Murhe alkoi nyt ahdistaa häntä, ja hän joutui tuskan valtaan. Hän sanoi heille, olen tuskan vallassa, kuoleman tuskan. Odottakaa tässä ja valvokaa minun kanssani. Hän meni vähän kauemmaksi, heittäytyi kasvoilleen maahan ja rukoili. Isä, jos se on mahdollista, niin menköön tämä malja minun ohitseni. Mutta ei niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Hän palasi opetuslasten luo ja tapasi heidät nukkumasta. Silloin hän sanoi Pietarille, ettekö te edes hetken vertaa jaksaneet valvoa kanssani? Valvokaa ja rukoilkaa, ettette joutuisi kiusaukseen. Tahtoa ihmisellä on, mutta luonto on heikko. Hän meni taas etäämmäksi ja rukoili toistamiseen. Isä, ellei tämä malja voi mennä ohitseni minun sitä juomatta, niin toteutukoon sinun tahtosi. Palatessaan hän tapasi taas opetuslapset nukkumasta, sillä uni oli alkanut painaa heidän silmiään. Hän jätti heidät siihen, meni taas kauemmaksi ja rukoili kolmannen kerran, samoin sanoin. Sitten hän tuli opetuslasten luo ja sanoi heille, yhäkö te nukutte ja lepäätte? Hetki on tullut. Ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Nouskaa, nyt me lähdemme. Minun kavaltajani on jo lähellä. Jeesuksen vielä puhuessa tuli Juudas, yksi 12 opetuslapsesta, ja hänen kanssaan miekoin ja seipäin aseistautunut suuri miesjoukko, jonka ylipapit ja kansan vanhimmat olivat lähellä. Jeesuksen kavaltaja oli sopinut miesten kanssa merkistä. Se on se mies, jota minä suutelen. Ottakaa hänet kiinni. Hän meni suoraan päätä Jeesuksen luo, sanoi, terve rabbi, ja suuteli häntä. Jeesus sanoi hänelle, ystävä, tätä varten sinä olet tullut. Silloin miehet astuivat lähemmäs, kävivät käsiksi Jeesukseen ja vangitsivat hänet. Yksi Jeesuksen seuralaisista ryhtyi vastarintaan, veti miekkansa esiin ja iski ylipapin palvelijaa niin, että tältä irtosi korva. Silloin Jeesus sanoi hänelle, pane miekkasi tuppeen, joka miekkaan tarttuu, se miekkaan kaatuu. Luuletko, etten voisi pyytää apua isältäni,
hän lähettäisi tänne heti 12 legioonaa enkeleitä ja enemmänkin. Mutta kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, joiden mukaan näin täytyy tapahtua? Jeesus sanoi sitten miesjoukolle, tehän olette lähteneet kuin rosvon kimppuun. Miekat ja seipäät käsissä te tulette minua vangitsemaan. Minä olen joka päivä istunut temppelissä opettamassa, ettekä te ole ottaneet minua kiinni. Mutta kaikki tämä on tapahtunut, jotta profeettojen kirjoitukset kävisivät toteen. Silloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakeni. Tuossa valkokankaalla on kuva kirkkomme vanhasta alttaritaulusta. Taulu on täällä kirkon etuosassa. Tuo taulu on lahjoitettu Orimattilan silloiseen kirkkoon 1665. Se on jo varsin tumma. Tuossa valkokankaan taulussa se ehkä näkyy vähän paremmin. Jeesus rukoilee Getsemanessa. Ehkä striimin katselijatkin voivat nyt katsoa tuota taulua. Hiljainen viikko. Näinä päivinä me seuraamme Kristuksen matkaa, jotka kärsimys täytti viimeisinä päivinä. Nämä päivät kutsuvat meitä hiljaisuuteen. Tämä viikko tekee meidät hiljaisiksi, sillä ihmisen kärsimyksestä ei voi puhua suurin kirjaimin. Ihminen ei voi järkensä voimin hallita ja selittää kärsimystä. Tällä viikolla ja Kristuksen lähellä aina on tilaa ihmisen kivulle ja kysymyksille. Meidän elämämme varjoisia kohtia ei tarvitse selittää pois. Herramme Jeesus tietää, mitä on lohduttomana ja hämmentyneenä kysyä, miksi. Evankeliumi kertoo, että Jeesus oli kuoleman tuskassa. Tämän illan psalmi, jonka kuulimme äsken, psalmi 102, on yksi seitsemästä psalmista, joita sanotaan katumuspsalmeiksi. Tämä psalmi kuvaa sellaisen ihmisen tuntoja, joka kokee kaiken katoavan. Aika kuluu, elämä kuluu, niin että päiväni haihtuvat kuin savu. Elämän merkitys katoaa. Minä olen kuin huuhkaja autiomaassa, kuin pöllö, joka asustaa autiomaassa. Minä valvon yöni, olen yksin kuin katolla kyyhöttävä lintu. Sellaisen ihmisen tuntoja, jolta kaiken katoavaisuus on vienyt toivon elämästä. Ehkä jopa ihmisen sanoja, ihmisen, joka on joutunut kuolemaan tuskaan. Silloin on vaikea luottaa Jumalan hyvyyteen,
kun kaiken merkitys katoaa. Kuitenkin myös tällä viikolla, tänä iltana, saamme huutaa psalmin sanoin. Kuule rukoukseni, Herra. Nouskoon huutoni sinun luoksesi. Älä kätke minulta kasvojasi, kun olen ahdingossa. Kallista korvasi minun puoleeni. Silloinkin, kun emme jaksa huutaa, niin meidän hiljainen huokauksemme kuullaan. Jumala, tule minun vierelleni, en jaksa taivaaseen asti huutaa. Kun Jeesus tuskissaan rukoilee, kuoleman tuskassa, hänen ystävänsä nukkuvat. He nukkuivat murheen uuvuttamina. He pelkäsivät, miten heidän käy, kun oltiin tultu Jerusalemiin, oltiin vaarallisella alueella, sillä Jeesuksella oli täällä monia vihollisia. Ei heistä ollut Jeesuksen tueksi, vaan he nukkuivat murheen uuvuttamina. Jeesus valvoo, ystävät nukkuvat. Tässä evankeliumi näyttää meille, mitä ihminen tekee, kun Jumala tekee työtään. Poissa on uskon sankaruus, jäljellä on murheellinen uni. Silloin, kun me nukumme, kun emme jaksa rukoillakaan, vapahtajamme valvoo. Silloin, kun me emme tee mitään, Jumala tekee työtään. Nyt saamme kuulla mieskuoron laulun. Minkä rakkauden Kristus meille näytti, kun hän synnin sovituksen ristillä löytti. Rukoilkaamme. Rakas vapahtaja, sinä olet Jumalan poika. Kuitenkaan sinä et pitänyt kiinni oikeudestasi olla Jumalan vertainen. Sinä luovuit kaikesta, otit orjan muodon ja tulit yhdeksi meistä, veljeksemme.
Tänään me tuomme sinulle ylistyksen ja kunnian, että olet kulkenut puolestamme tuskien tien. Me turvaudumme käsittämättömään rakkauteesi, joka salli Juudaksen olla mukana viimeisellä aterialla, rakkauteesi, jolla katselit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut. Rakkauteesi, jolla kävit rukoustaistelua Getsemanissa. Rakas vapahtaja, anna meidän olla opetuslapsiasi ja ota meidät palvelukseesi. Anna meidän tuoda omat lahjamme sinun käyttöösi. Anna meidän nähdä oma ympäristömme ja koko maailma paikkana, johon sinä kutsut meitä palvelemaan sinua lähimmäisissämme. Tätä rukoilemme sinulta, maailman vapahtaja. Rukoilemme yhteen ääneen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Laulamme nyt yhdessä virren 924. Reitti tuntematon kaukeaa.
Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armoa. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Amen.